Kosiko hän sua? Millä lailla? Oliko se romanttinen kosinta? Afrikassa! Afrikassa vuoren huipulla. Tajuksi, että hän oli vaan happi loppu. Vaimo on löytänyt koko kaikkia vikoja. Nyt se löysi musta ADHD. Tai jotain sinne päin, en mä saata nähdä sen kunnon loppuun asti. Okei, mitä sä teet työksessä? Parisuhdeessa. Parisuhde ja seksiterapeutti. Se on ihan eri. Parisuhde ja seksuaaliterapeutti. Niin. Seksiterapeutti on sille. Ja seksuaali. Seksuaali on sille. Mitä sä sanoit? Arvaa miksi? Kierrän täältä takaa. Ettei sua huomioida. Näin. Kannatti huutaa. Sitten sai yöllä ton, mikä tää on, kohtauksen, sydänkohtauksen, hänen vietiin TYKSiin, eli Turun yliopistolliseen sairaalaan. Mikä? Keskussairaan. Kummi vietiin Turun yliopistolliseen keskussairaalaan. Pystytkö sä nyt nauttimaan tästä jodosta? Hyvä. Onko sun poikas tällasi vielä? Voi Jeesus, sulla on rakkaa. Ette nää mun Jeesus, joo kyllä näitä on. Saatko tiedä, mitä täällä pitäisi tehdä? Seistä päällä. Se oikeesti kestää sen, että te jenee joka aamu kannakettä. Mä täytin just 50, kiitos kaikille. Kiitos kaikille onnen toivotuksista. Ja mä tiedän, että mä vanhentun. Koska ennen jos mä sanoin, että mä oon vaikka 46. Niin ihmiset tuli silleen, että et sä yhtään niin vanhan näköinen. Sä et oo yhtään niin vanhan näköinen. Ai sä niin tykkäät musta! Ai toi on sun tapa näyttää se! Sinä olet vanhan näköinen! Mä rakastan sua! Muistako hän alkoi ekana käyttää näitä lainausmerkkejä? Se oli niin sulos, kun hän ei ikinä... Hän ei oikein tiedä, mitä ne tarkoittaa. Mä siis toivon, että hän ei tiedä. Mä toivon! Koska hän sanoi mulle kerran silleen, että hei iskä! Hetkinen! Onko sä jutellut taas sun äidin kanssa saunassa? Kauan sä olit naimisissa sun ensimmäisen miehen kanssa? 20 vuotta! Anna mä vastaan siihen. Kuka siellä on? Tytär. Tarviiks hän kun avaimen siihen autoon? Joo, tarvii. Joo, kyllä sä tarvii. Ootta mä kysyn, missä se avain on? Se on täällä. Se on täällä. Ja tämmösiä, ai siellä, okei, Marja, tuu vaan. Tyhjä. Tyhjä, sit on puhuttu paljon. Koko ajan silleen, palaako täällä jossain? Palo hälyllä. Ei toi ihan sata kieli oo. En mä tiedä, mut... Se lintu ei voi hyvin, se on... Tiedätkö semmoisen vesikiirutuksen tai äänikiirutuksen? Silleen, että sulle soitetaan vuorokauden ajan jotain tiettyä ääntä. Olisin aika valmis tunnustaa mitä tahansa. En muuten ikinä juo keikalla, mutta voisiko joku saatana tuoda jallua nyt? Please. Jallo. Jaloviina. Onko sä yhtä hämmentynyt kuin minä? Täällä on tämmönen hievat hattu päässä. Täällä oli vaan tämmönen niinku tarkistussoitto, että tiedäthän sinä, missä hän on. Mitä? Tässä on aika samaa.
Mä kuulin ensin, että patasataa. Mä tunnetin siitä, että mä puhutan nyt selvästi. Eli älä Mika nyt yritä haastaa siitä, kun mä olen myös puhuja. Mä puhun ulos päätti. Sit mä oon muusikko. En mä tänään sitä kerro, kun sä kerrot sen jo äsken. Voi mä sen paremminkin teidän. Mä oon kirjoittanut näitä juttuja aika kauan. Sitten joku saatanan makke tulee. Alkaa puhua ja minulla on hyvä artikulaa. Mika! Joo, kerro. Mitä mieltä sä oot tästä vaalitilanteesta? Se on tiukka, se on tiukka. Se on ihan hemmetin tiukka, mutta mä luulen, että Tappara vielä lopussa. Mä luulen, että Tappara... Löysimme toisen sinne. Tää laski mun mielisyyttä ja stoppisyyttä. Silleen, aika ylpeä tästä aamu, mutta sitten kun on yksi enää alas, voi saada, se on jatkaa. Jätetään se tähän. Kiitos. Terveisiä Kaarinasta. Hei! Hei vaan. Ihoisin 10 kiloa. Siellä se on edelleen. Ei ollut tarkoitus. Ei mitään. Nyt on pakko istahtaa. Kuulee sen sieltä omalta elämältä. Nyt on vittu outoa tapahtuma edelleen. Sano, että mä oon lihonis. Eikö nyt on pakko jinsattaa, kun aloit puhua. Tuliko se nyt vasta? Joo, just äsken tuli. Hippasen meinasin me vessaan mennä, mutta... Meinasit mennä vessaan? No, mutta aijaa, kun se on huisumot. Herran meni kulli näissä viimassa! Ootteko te kolmistaan liikenteessä? Seitsemästi, eli te tunnette heidät silti? Ei. Sä tunnet heidät? Joo. Joo. Mitä sä tässä teet? Mitä sä teet tässä välissä? Tunneeko sä hänet? Joo. Joo, mut et heitä. Ei, mut sä tunnet heidät. Kuulostaa ihan meidän suvulta, mut... He ovat vähän mun sukua. He ovat vähän sun sukua. Tunnetteko... Kolme heistä on sun lasta. Tiesitkö sinä tämän? Sä tiesit, että ne on hänen lapsia, mut sä et tunne heitä. Sä oot vanhin niitä lapsis, mut sä et tunne sun veljes. Mitä? Tää on todella outo sukukokous. Kuka sinä olet? Han... Joo, se ei tavallaan ollut. Mä en kysynyt sun nimeä, mutta mitä se... Et oo suku. Kenellekään. Mitä? Häh? Sä oot kihlat hänen kanssaan. Nyt on kyllä Pride-päivä, että mä en tiedä... Siis kenen kanssa sä oot kihloissa? Joo. Tajuuks, että tuossa on 5 ihmistä teidän välissä? Ettekö te ole vielä edes naimisissa? Tää ei aina hirveästi niinku toivoa teidän parisuhteelle. Mutta hyvin menee, oikeesti. Onko se nähnyt, mikä näköinen sun vaimo? Me joskus lähemmäs kattoo, se on oikeesti ihan saatanan kuuma. Jo, eka kommentti, että sä oot kyllä paska. Näit. No näit mahtuu siis. Mä haluan olla ristiriitainen persona kuitenkin, että pääasiassa, että ihmiset puhuu. Seuraava. Vaikea kuvitella, että joku maksaa sulle noista jutuista tai ylipäänsä mistään. Tää on varmaan sama tyyppi. Sitten seuraava. Sä olet väärässä. Nää on nerokkaita. Mies on nero. Kuka tää on teen? Ai se oli mun oma. Sitten seuraava. Komiikan jumala, sekin on mun. Pane mua. Toikin oli oma.